kyllä ei. Et strategia joukko kyllä ei vastauksia. Tervetuloa Pelastetaan strategiaohjelman pariin. Mun nimi on Antti Haapakorva ja tavoitteenani on yhdessä mielenkiintoisten vieraiden kanssa tehdä strategiasta helposti lähestyttävä ja inspiroiva työkaveri, joka tuo motivaatiota ja merkityksen tunnetta arkeen. Tänään meillä olisi tarkoitus jutella siitä, miltä strategian toteuttaminen näyttää pääomasijoittajan tai startup-sijoittajan silmin. Mulla on vieras rahan ja sijoittamisen maailmasta, eli Väisäsen Kim. Lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia. Sanoit niin nätisti, että puhutaan mielenkiintoisten ihmisten kanssa. Ilmeisesti mielenkiintoinen ihminen ei päässyt ja minä tulin paikkaan. Se selviää tässä. Ja saattaa olla, että vaikka sanoin, että tullaan niin kuin rahaa ja sijoittamisen kulmasta, mutta voi olla, että eksymme myös tämmöiseen niin sanotusti niin kuin pehmeämmälle puolelle tässä keskustelussa, mutta aika näyttää. Pehmeät kohteet on sotilaallisesti helpoin. Ne ei pistä vastaan. Just näin. Miten sulla on päivä lähtenyt käyntiin? Itsellä oli siis semmoinen kokemus vähän tämmöinen, niin kuin, että Helsingin syksy yllätti itäsuomalaisen, että kengät oli märkänä, kun kävelin tänne studiolle, mutta kaikki on muuten hyvin. Miten sinulla? Itä-Suomesta aina tullaan takki auki pääkaupunkiseudulle. Tiedän sen hyvin, kun olen sieltä kotosi. Aamu alkoi sillä, että poika piti saada 8 kouluun. Tuoremeho oli loppunut ja helvetimoisen riidan kanssa saatiin se kumminkin kouluun, mutta ei ottanut päällystakkia. Sieltä okay. Varmaan palelee. Suostui ottamaan auton takakontista sateenvarjo. Joo. Se oli suuri myönnytys. Kyllä. No, normaali perhearki. Mä tykkään arjesta. Siis mä tykkään prosesseista siinä mielessä, että perheprosessi jauhaa. Joo. 8 aamu. Siitä sitten salille ja siitä sitten katsomaan sähköposteja sitten tähän. Ihan no niin. Perus aamu. Samaa mieltä on siitä, että mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä enemmän arvostaa ihan vaan sitä niin perusarkea. Ja joo, sen ei ole tämmöiset Sanna Marin tyyppiset yllätykset ja instituutioiden ravistaminen. Ei ole. Olen siirrytty konservatiivin syvään päätöön. Ne ei ole kivoja juttuja tuommoista yllärit. Miksi aina pitää muuttua? Miksi ei voi olla vanha ja sama? Niinpä. Ehkä palataan tuohon instituutioiden ravistamisenkin vielä. Mutta sä kerrot kotisivuillasi, että olet itäsuomalaislähtöinen, niin kuin tuossakin jo kerroitkin, itäsuomalaislähtöinen yrittäjä, startup-sijoittaja, sarja epäonnistuja, tietokirjailija, hallitusamatööri sekä keynote-puhuja, myös podcast-vieras. Mutta mitä näistä olet eniten? Noista pitää valita. No saat valita tämän listan ulkopuolelta. Siitä puhuu joku maailman suuri rakastaja listasta. Ehkä mä eniten kumminkin aikaa käytän siihen startup-sijoittamispuoleen. Se oikeastaan niin kuin ilmenee sillä, että mä aika monen firman hallituksessa niin se vie kyllä aikaa. Että jos niitä on 15 ja kokouksia on kumminkin kuussa vähintään se 15. Just näin. Sitten on kriisikokoukset ja superkriisikokoukset ja katastrofikriisikokoukset siihen päälle. Hauska nähdä, jos ennätetään, niin puhutaan vielä lopuksi tästä maailmantilanteesta, niin voidaan sitten pohtia, että mikä näistä sitten, minkä tyyppiset kokoukset tässä lähiaikoina tulee sitten mahdollisesti lisääntymään. Kerro sun omasta taustasta. Tuossa vähän luettelin noita erilaisia määritelmiä, mutta kerro vielä sun omasta taustasta lyhyesti. Siellä Blanco Oy perustettiin Joensuuhun vuonna 96-97 ja sen jälkeen on tapahtunut kaikenlaista. Joo, mulla on käynyt vähän niin kuin Anakin Skywalkerille, että mä olin hyvän puolella ja siitä pikkuhiljaa sitten valuin pimeyteen. Eli nyt mä oon Darth Vader-tasolla. Semmoisen startup-sijoittajaksi, bisnesenkeliksi mulla on hyvin perinteinen tausta. Että on oltu yrittäjiä ja sitten se yrittäminen on kannattanut ja sitten on ruvettu sijoittamaan. Että mä joskus sanoin, että mä oon semmoinen toipuva yrittäjä. Että se on vähän sama kuin alkoholismissa, että ekana lopetetaan juominen ja sitten ruvetaan pikkuhiljaa toipumaan. Mm. Niin mä yritän toipua sitten sitä yrittäjyydestä. Mutta kyllä siinä on niinku, välillä tulee hyvin semmoisia kanssayrittäjämäisiä kulmia startup-sijoittamisessa, että on vaikeita juttuja ja niissä pitää olla aika kädet savessa mukana. Joo. Onhan se välillä ihan kivaa ja mukavaakin. Mutta kyllä siihen niinku omalla tavallaan turtuu. Ja sitten startup-sijoittamisessa on se, että jos on melko nuorehko ja hiljattain aloittanut yritysestä, ne kohtaa ongelmia, niin niille ne on ainutlaatuisia ja ainutkertaisia ja eihän kenellekään koskaan käynyt näin. Paitsi, että jokaisella on aina käynyt, mutta sä et ole vaan vielä mennyt sitä läpi. Mm. Et
kyllä se kumminkin sitten latteata kielikuvaa käyttääkseni, niin pimeän yön jälkeen yleensä aamu valkenee firmoissa. Että ei niitä paljon mennyt konkurssiin. Ihan sinänsä ok track record. Joo. No miten vielä tähän niin sanotusti päivän tilanteeseen ja tilaan, niin kerro vielä, että mistä olet viime aikoina ollut kiitollinen? No ehkä mä oon kiitollinen siitä, mä olin tuossa keväällä enemmän sairas ja nyt mä oon vähemmän sairas. Niin, kyllä siitä pitää olla kiitollinen. Ja Ride TV-sarjassa, joka on aivan loistava, jota suosittelen aina kaikille, löytyy taas Yle Areenasta, se tulee aina määräajoin sinne, niin siinä sanottiin, että tässä on kyse isoista asioista, johon Raid sanoi, että niinpä, pienen ihmisen elämästä. Niin, ne suurimmat kiitollisuuden aiheet yleensä liittyy kumminkin niin kuin henkilökohtaiseen elämään. Kyllä. Sä sanoit tuossa, että sä oot 15 hallituksessa ja oot tosi monessa yrityksessä mukana, varmaan muillakin tavoin, niin mikä sulla vie niin kuin aivan erityisesti huomiota juuri nyt sillä sun portfoliossa? No yhdessä firmassa on ollut ongelmaa ehkä enemmän kuin muissa. Että siinä on ollut niin kuin founderin burnouttia ja kassakriisiä ja kaikkea muuta, niin silloin siihen pitää niin kuin paneutua. Joo. Mutta joo, että jos miettii, tätä nyt tallennetaan keskiviikkopäivänä, niin maanantain päivänä oli itse asiassa 12 tuntia Helsingin yliopiston mentorointiohjelmassa. Aloitettiin aamulla 9:00 ja 9:00 olin kotona. Siinä on niin kuin siis Helsingin yliopiston Nexus-nimisen, kai sitä yrityshautomoksi voisi ehkä lähinnä sanoa. En tiedä, onko se perustettu kateudesta, kun Aallolla on hyvä ja toimiva, niin mekin halutaan me too tyyppinen, että mekin halutaan tehdä. Mutta siis sinne oli kyllä kasattu erittäin hyviä mentoreita ja ihan hyviä yrityslähtöaihioita. Niin, siihen tuli käytettyä sitten koko päivä. Mä olin 9:00 siellä ja tosissaan 9:00 kotona ja mitäpä en siinä välillä tehnyt. Että olihan siinä siisti ottaa iltaohjelmaa ja noin päin pois. Mutta kyllä se hyvin niin kuin yrityskehitys hengessä meni. Joo. Et yksi päivä meni siihen, en tiedä paljon mennä jatkossa. Joo. Se on, kun jotain tekee, mikä on aidosti kiinnostavaa, niin siihen humpsahtaa ja sitten se aika kuluu kuin siivillä. No ja sitten sitä paitsi onhan noissa niin kuin järkevää porukkaa. Kyllä. Jos joku ei tule mun kanssa toimeen, niin se on hänen omaa vikansa. Että lähdetään siitä, mutta siellä oli kyllä niin kuin, erityisesti vieti aikaa pari israelilaisen ja yhden ruotsalaisen kanssa. Joo. Kyllä siinä niin kuin keskusteltiin intohimoisesti yritysten kehittämisestä ja sijoittamisesta ja markkinasta ja politiikasta ja kaikesta muusta, myös uskonnosta. Joo. Jos mennään tuohon niin kuin täältä tämän kaarroksen kautta kohti ihan tätä niin kuin strategiaa, niin ajattelin, että voitaisiin jutella vähän niin kuin strategiaprosessista, erilaisista kasvustrategioista ja sitten ennen muuta sitten niin kuin strategian elämisestä toteen arjessa, niin lähdetään sitten liikkeelle, että mitä ajatuksia tämä sana strategia sinussa herättää, jos niin kuin lyhyesti assosioit? Jos mä ihan lyhyt olisi tämmöinen mustenläiskätesti, niin mä sanoisin, että kyllä ei. Et strategia on joukko kyllä ei vastauksia. Ja se onkin liian monen yrityksen strategia on liian ympäripyöreä, liian lavea ja liian moneen asiaan sanotaan kyllä. Joo. Kun mun mielestä hyvin monessa firmassani niin olisi niin kuin suotavaa sanoa myös ei. Ja kun itsekin olen ollut kumminkin kohtuullisen pätkän yrittäjänä ja tehtiin silloin aikoinaan tiedehävitysohjelmia ja Plankko tekee niitä yhä, minä en ole vaan siinä missään tekemisissä, niin siellä oli semmoinen, että strategiaa sitten kirjoittiin, että ketkä on meidän asiakkaat, mutta kirjoittiin myös, ketkä eivät ole meidän asiakkaat, koska aina tuli uusia työntekijöitä ja aina kaikki keksi, että hei, lähdetään kuluttajamarkkinaan. Ja kuluttajille yleensä ongelma ei ole se, että tiedot pitäisi hävittää, vaan ne pitäisi saada jollakin tavalla takaisin. Niin, meillä oli ihan siellä, sanottiin suoraan, että emme tee kuluttajatuotteita. Joo. Et niin kuin strategia on vahvuutta ja uskoa sanoa monille asioille ei, mutta samaan aikaan vahvuutta ja uskoa sanoa muutamille harvoille asioille kyllä. Just näin. Toi on hyvä määritelmä ja just noin niin kuin sitä tarkensit, että paitsi että se on kyllä ei, niin katse saisi olla nimenomaan sillä ei-puolella, koska sitä on paljon vaikeampi sanoa.
Joo, ja se on niin kuin mietin omakin elämää, että säkin kysyt, että mikä vie eniten aikaa ja mitä eniten teet. Niin mun pitäisi sanoa paljon enemmän. Ei, erityisesti tämmöiselle podcasteille, jossa mä käyn jumalata joka viikko samat lätinät vähän eri kulmalla läiskyttämässä. Mutta tänä aamuna sitten pyydettiin ihan sinne legitiimi taho pyysi, että pystyisitkö vetämään räpin tästä aiheesta. Sanoin, että mä hoidan jo kaikki muutkin asiat niin huonosti työasiani, niin mä en ota enää yhtään uutta. Ja hän äsken lähetti just itse, kun tämä alkoi viesti, että no mä kysyn sulta sitten lokakuussa uudestaan. Joo. Ja oliko se ihan niin kuin räppi-räppi? Se olisi ollut ihan räppi-räppi, vähän niin kuin kiinautti verkkoon. No niin. Enkä ollut just ihan siitä tehnyt. Ja sitten kumminkin, jos sä teet hyvin, niin se vie sen päivän. Niin kyllä. Ystävä on siis kirkossa, kirkkoherra pastorina, niin se sanoo, että jos tekee hyvää saaraa, niin se vie vähintään 4 tuntia. Että sä rupeat nollasta kirjoittamaan. Joo. Sen takia vanhoista pastorista sanotaankin, että olen aina pitänyt pastorimme tästä saarnasta. Niin, just näin. No sä oot paljon nähnyt erilaisia strategioita ja strategiaprosesseja. Ja jos ajatellaan, että meillä on tähtäimessä se, että päästään niihin kyllä-ei-valintoihin, niin jonkinlainen prosessihan meillä täytyy olla sitä ennen, jotta se johdattaa nyt oikeiden kysymysten äärelle. Niin onko sulla vakioitunut jotain sellaista, että millainen on hyvä strategiaprosessi? On, ja nyt kun mulla on mahdollisuus, kuunteleeko tätä podcastia? Mutta kuuntele. Hyvä, no mäpä kerron tämä. Mä vedän firmoille rahaa vastaan, strategiaprosessia. Siihen menee 2 aamupäivää, noin 9, noin 1, lopetetaan lounaaseen. Se maksaa firmalle 5 000. Eli se on niinku todella halpa, erittäin hyvästä. Tämä on niinku, tästä voisi sanoa, että Stockmannin laatu ja Anttilan hinta. Tosi Anttila on konkurssissa ja Stockmann on henkitoreissa. Se on aika huono analogia. Mutta mulla on ihan siis oma kaava siihen. Ja se lähtee siinä, että ekana laitetaan 3 asiaa meidän kuntoon. Mietitään missio, eli mikä on meidän olemassaolon oikeutus yrityksenä. Sitten me mietitään visio, mihin me halutaan mennä tai mikä on meidän tavoitetila. Joissakin tapauksissa myös katsotaan vielä slogani, semmoinen, että se kiteyttää vaikka parin sanaa, connecting people -tyyppisesti. Ja sitten kun on ne tehty, niin sitten me tehdään 2 asiaa päälle. Me tehdään semmoinen kilpailijagridi, jossa on niinku keskeiset kilpailijat ja katsotaan, että mikä on ostajan kannalta keskeiset tekijät, miksi ostajat ostaa, miten me pärjätään suhteessa kilpailijoihin. Ja sitten siihen päälle tehdään tämä joidenkin mielestä jo vanha, mutta minusta erittäin toimiva, että lisää poista, korosta, supista, aivan. Gridi. Taitaa olla sinisen meren strategiasta. Sinisen meren strategiasta lainattu. Se on hyvä. Joo, ja se on erittäin hyvä. Mä teen sitä. Aika monelle firmalle on tehnyt. Kaikki on maksanut laskussa, eikä vielä taida kukaan asiakas mennyt konkurssiin. Mutta mulla on ihan niin kuin vakiotapaa tehdä se. Ja sitten mä teen omissa firmoissa, niin mä teen samaan. Ja se perusajatus on se, että pitää miettiä, miksi me ollaan olemassa, mikä oikeuttaa yrityksen, että me ollaan olemassa. Mm. Että jos tällä hetkellä on firma, jonka olemassa ollaan oikeutus, että me tuhotaan ilmastoa ja ympäristöä, niin se ei kovin pitkälle kanna. Voi veikkaa, että on myös vaikka vaikea rekrytoida työntekijöitä, vaikka hirveästi tulisikin fyffeä. Sitten mietitään, että mistä me halutaan olla tulevaisuudessa. Sitten me katsotaan ne kilpailijat ja asiakkaiden niin kuin ostan driverit. Ja sitten, että mitä toimenpiteitä tämä vaatii. Sitten iteroidaan. Joo. Ja koska olemme hyvin valmistautuneet tähän, niin sinulla on varmaan seuraavana mielessä, että ketäs me osallistetaan tähän. Ei mennä vielä asioiden edelle. No voit jo vastata siihen. Joo. Ja se onkin se jännä, että sitten kun nämä yleisesti ottaen ne firmat, millä mä teen, niin siellä on muutamia kymmeniä ihmisiä. Joo. Kymmeniä ihmisiä. Ja sitten me sanoin, että ne kysyivät, että ketäs me otetaan tänne mukaan. Me sanoin, että ihan kaikki. Sitten vähemmän on enää respatyöntekijöitä, mutta aikaisemmin oli, niin kysyttiin, että tarkoittaako tätä marketta, joka on tuossa respassa, että sekin osallistuu. Mm. Kyllä, markettakin osallistuu. Jokainen osallistuu siihen. Että niin kuin vanha vitsi meni suurin piirtein niin, että yrityksen strategia oli yrityksen johtoryhmän taikka hallituksen tiedossa. Ja se oli kassakaapissa ja sieltä sitä vilautettiin satunnaisesti joillekin henkilöille. Ja nykyisin voi väittää, että lähes valtaosalla firmoilla
lähes kokonaan heidän strategia löytyy heidän verkkosivuilta. Mm. Jos halutaan tehdä hyvää strategiaa, niin otetaan mahdollisimman monta ihmistä siihen mukaan. Mutta jos me osataan tehdä se prosessi, tehdä se, se strategian teko niin kuin oikein ja ottaa ihmisistä parhaat mahdolliset puolet irti, niin silloin voidaan ottaa kaikki mukaan. Mutta jos sitä ei tehdä niin kuin prosessimaisesti sitä strategiaa ja istutaan ja ruvetaan vasta keskustelemaan, niin ei varmaan tule mitään. Mm. Et se, mitä mä teen, niin mä jaan sitten ne porukat ryhmiä, niillä on tehtävät ja ne tekee tehtäviä. Ja sitten se on teesi, antiteesi, synteesi. Ja esimerkiksi kun joihinkin firmoihin on tehty se ihan niin kuin slogani, että vähän niin kuin markkinointislogani. Sitten loppujen lopuksi onkin se respon marketta, kun se saa siihen sloganiin tai sitten mission kaksi sanaa. Se on ihan eri tavalla sitoutunut siihen hommaan, koska se on hänen ääntä ja hänen ajatuksia. Kyllä. Tuo on hyvä. Pystyn paljon allekirjoittamaan tuosta prosessista, mitä kerroit. Ja mehän tässä itse asiassa molemmat eletään niin kuin, vähän niin kuin samaa asiaa myymällä, niin tuli tuommoinen kompakti kokonaisuus. Me voidaan leikata. Mä elän kylläkin koroilla. Me voidaan leikata toi osuus tästä sitten pois tästä lopputuloksesta. Joo, ei voida. Ei voida. Vakavasti ottaen, niin oli helppo nyökkäille tuossa, mitä juttelit. Ja oikeastaan tuohon liittyen tuli niin kuin jatkomietintä. Itsekin uskon tosi vahvasti siihen, että ja omaa yritystä on aina vienyt aika paljon niin kuin arvojen kautta ja just sen missio ja tarkoituksen kautta ja sillä ajatuksella, että kun meistä jokaisessa tilanteessa niin yrittää seurata jokaista niitä arvoa, niin tapahtuu hyviä asioita. Joo, mä vierastan arvosanaa, kun se Suomessa on siinä semmoinen niin kuin vähän huono klangi tai konnotaatio. Ja mä sanon, että jos joku kokee arvosanan liian raskaaksi, niin käyttäytyy. Joo. Että miten me käyttäydymme. Aivan. Arvot on ihmisten käyttäytymissä, tai siis yrityksen käyttäytymissään. Ja mä alleviivaan, Jari Sarasvo hyvin sanon, että mikäli arvot eivät maksa sinulle, ne ovat vain mielipiteitä. Mm. Että se, että käyttäytyminen. Että jos ajattelee niin kuin henkilökohtaisessa elämässä, vaikka sinua ja minua, että tässä esikeskustelussa päivittelimme, että mitenkä jäykkiä olemme. Että niin kuin nyt puhutaan siis fyysisestä elastisuudesta. Joo, henkisen puolen jokainen jo osaa päätelläkin. Niin kyllä. Että jos sun henkilökohtainen arvo on terveys, niin se tarkoittaa, että sä et joka ikisessä kissaristiäisessä pysty vetämään viimeistä avekonjakkia. Tai että jos terveyteen kuuluu, että on niin kuin elastisuutta, niin sä joudut venyttelemään vaikka miten ikävältä se tuntuisikin. Eli sä maksat niistä arvoista. Ja mä sanonkin, että niin kuin englanniksi kun sanon value, mä sanon, että behavior, että se on ihan yhtä hyvä sana. Että näin me käyttäydytään. Joo. Tuossa oman kokemukseni mukaan, niin kuin tuossa juteltiin, niin siis se on puhutaan sitten arvoista tai käyttäytymistä. Se on niin kuin tosi tärkeä osa määritellä näitä niin kuin kulmakiviä siinä strategiassa. Mutta just niin kuin sanoit äsken, että vallankin jos me halutaan niin kuin koko porukka osallistaa ja jos me ei tuoda siihen selkeitä prosessia, siihen keskusteluun, niin joskus voi olla, että me juututaan vähän liikaa sinne kulmakivikeskusteluun. Ja sitten meillä ei oikein enää puhtia oikeasti miettiä niitä valintoja. Oletko törmännyt tähän? Joo, olen. Mutta kun teet hyvin sen prosessin, niin tulee ihan ok tulos. Kyllä. Ja toi arvokeskusteluhan on aivan loputonta. Ja itse olen kirjoittanut kirjan yrittämistä, jossa on pitkähkö pätkä arvoista. Käytännössä niitä arvoja on ihan muutamia, jotka firmoilla on ne vähän eri tavalla niin kuin ilmaistaa. Et yksi on se, että taloudelliset arvot on jollakin tavalla mukana, että yritystoiminnan pitää olla kannattavaa. Asiakkaista on oikeasti pakko niin kuin välittää ja heistä on ollut kiinnostunut, koska jos ei ole, niin ei ole yritystä. Kolmas on sitten se, että niin kuin aidosti pitää huolta työntekijöistä. Ja varsinkin tällä hetkellä, kun on ollut aika kireä työllisyystilanne sinänsä, että on nyt ollut työntekijän markkina. Että jos sä kohtelet työntekijöitä huonosti, niin ihan varmasti ne menee muualle, koska ne saa uuden duunin. Siinä on 3 ekaa arvoa. Sitten on kehittyminen, että se on pakko kehittyä jollakin tavalla. Ja jos on kuunnellut koskaan Antti Holman loistavia kirjoja tai podcasteja, niin hänellä on just tämmöinen hauskaa, että kun se tekee monesti hyvin erilaisen jutun, että on Radio Sodoma, joka on omassa genressä aika mielenkiintoinen. Mm. Sitten hän tekee seuraavana Antti Holman operassa, joka on aivan toiselle puolelle. Niin sitten hän sanoo, että ihmiset kysyy mutta että Antti, että miksi pitää muuttua? Että miksi aina ei voi olla samaa?
niin tuota, yrityselämässä pääsääntöisesti on pakko muuttua, koska kilpailukenttä muuttuu esimerkiksi ympärillä. Tai esimerkiksi Suomessa ajattelee niin kuin trendejä tai megatrendejä, niin ikääntyminen on varmasti yksi kovimmista tulevina vuosina. Joo. Niin se on vaan pakko jollakin tavalla ottaa huomioon. Ja sitten se viides armo liittyy mun mielestä siihen, että sun pitää jotenkin pystyä kommunikoimaan kaikki tämä. Mm. Pitää olla tiettyä transparenttiutta. Kyllä. Et niin kuin lainaan monesti Abraham Lincolnia, että you can fool some people sometime and all the people you can fool some people all the time and all the people sometime, but you can't fool all the people all the time. Yep. Että sä pystyt niinku sumuttamaan työntekijöitäkin vähän aikaa tai asiakkaita, mutta yli ajan sä et pysty. Kyllä. Ihan sama havainto on tota itsellä, että siis aivan samalla tavalla kuin yksilöillekin itse asiassa arvot on hirveän samalla. Sitten järjestys saattaa pikkusen vaihdella, mutta suunnilleen samat asiat sitten löytyy. Niin ihan sama on yrityksissä. Ja silloin olisi hirmu hyvä, että olisi niin kuin jaksettaisiin oikeasti pohtia niitä vähän pidemmälle. Et jos me arvona on vaikka se, että huolehdimme toisistamme, niin sitten oikeasti mietittäisiin niin kuin niitä käyttäytymisen pelisääntöjä tai ohjenuoria konkreettisella tasolla. Että vaikkapa, että uskallan kysyä työkaverilta aidosti, että miten hänellä menee. Ja sitten pitää vielä jaksaa kuunnella se vastaus. Joo, ja jaksan, ja olen aidosti kiinnostunut vastauksesta. Mulla on aina hyvin onnistunut tämä kysymys. Välttämättä se kuuntelu ei ollut sitten enää ihan niin hyvä. Joo. Saattaa olla, että palataan tuohon osallistumiseen vielä, mutta vielä niin kuin kasvustrategioista, niin tehtiin tuohon meidän kirjaan liittyen taustatutkimusta, jossa kysyttiin kasvuyritysten toimitusjohtajilta tiettyjä asioita strategiasta, että kuinka tärkeänä he ne osa-alueet näkee ja toisaalta, että kuinka hyvin ne heidän mielestään heidän organisaatiossaan toteutuu. Sieltä nousi erityisesti niin kuin asiakastarpeen muutosta tutkiva kartoitus sellaiseksi, että sen tärkeys nähtiin tosi korkeana, mutta sitten toisaalta sen niin kuin omassa organisaatiossa koettiin niin kuin huonoa omaa tuntua, että sitä tehdään liian vähän. Niin tunnistatko tämän strategiatyössä, että itse asiassa asiakasta kuunnellaan liian vähän? Ja onko se jotain muita sudenkuoppia? Joo, mä kirjoitin kirjan suomalaisista huippumyyjistä. Se tuli lokakuussa 2021, eli tätä tallentaessa noin vuosi aikaisemmin. Jep. Niin siinä oli siis yksi huippumyyjä sanoi, että meidän firmassa on niin helvetin hyviä, mutta se asiakas sotkee omilla ajatuksillaan tätä. Monista niin kuin organisaatio tulee vähän niin kuin omnipotentteja, että ne unohtaa sen mission, että miksi me ollaan olemassa. Ja missiohan ei ole yrityksessä yleensä se, että puuhastellaan kivoja asioita keskenämme, vaan että me tuotetaan joku rautainen lisäarvo asiakkaille. Ja se kannattaisi pitää aina mielessä, että niin kuin asiakas on oikeassa myös silloin, kun se on väärässä. Sitten saadaan hyvä tämmöinen joku nosto tai slogan tai klippi tähän. Tämän jakson promoamiseen sitten. Toivottavasti. Ehkä niitä tulee vielä muitakin. No mites kilpailuedusta? Se on oma kokemuksen mukaan toinen sellainen asia, minkä rapsuttelu saattaa jäädä vähän niin kuin ohueksi. Joo, ja tämä kilpailuetu, niin sitä ollaan niin näin negatiivisessa maassa ollaan niin hirvittävän positiivisia, että meillä on tämmöinen pysyvä kilpailuetu. Musta ensinnäkin pysyvä kilpailuetu, niin sitä on ainoastaan monopolissa. Mm. Juuri muualla sitä ei ole. Ja unohdetaan se, että niin kuin, ei ne kilpailijat ole niin kuin labradorin noutajat, että ne heittäytyy selälleen ja antautuu, että rapsuta mua mahasta. Mä oon huomannut aika monessa kilpailutilanteessa, niin kilpailija tekee aivan kaikkessa tehdäkseen sun elämästä yhtä helvettiä ja joskus se onnistuukin. Hmm. Että niin kuin, yliarvioidaan omat kyvyt ja se asiakassuhteen laatu ja syvyys. Ja sitten käy huonoja asioita sen jälkeen. Just näin. Samaa mieltä siitä, että tässä paremmin muistaisi, että kilpailuetu on aina suhteellista suhteessa johonkin. Ja suhteessa aikaan. Ja aika sidonnaista. Juuri näin, että jos käytetään niin kuin mäkihyppyvertausta, että siellä ihan huipulla, tässä esimerkissä voisi olla kaksi hyvin tasaveroista urheilijaa, jolla molemmilla on tosi vahva kilpailukyky. Mutta toisella on sitten se ihan uusi hyppypuku, joka tuottaa hetkellisesti kilpailuetua suhteessa siihen toiseen. Siinä vaiheessa, kun se kaverillakin on se hyppypuku, niin sitten pitää kehitellä jotain muuta, jolla saa kilpailuetua. No toi onkin epäreilu kilpailu. Joo, mutta miten me niinku pystyttäisiin strategioissa vielä niinku paremmin kirkastamaan sitä omaa kilpailuetua? Mä luulen, että se on vaan niinku sanotaan, että pitää olla käsi kansan sykkeellä.
Että sun pitää iteroida, sun pitää seurata, sulla on tietty metriikka, mistä sä näet, että miten meillä menee. Ja se on se hyvä puoli tässä performance marketing, eli verkkopohjaisessa markkinoinnissa, että sä hyvin nopeasti näet esimerkiksi konversioasteet. Ja sitten nyt löytyy jo kaikennäköisiä työkaluja, jotka niinku arvioivat, miten sun konversioasteet versus jonkun muun konversioasteet. Ja se niinku auttaa. Mutta siis, että mä oon monesti sanonut, että yrittäjän pitäisi olla maanisdepressiivinen. Ja tämä itse asiassa vastaus johon se äskeiseen kysymykseen. Että silloin kun menee hyvin, pitäisi olla depressiivinen ja miettiä, että ei tämä voi näin jatkua ja mikä me missataan ja meneekö meiltä joku ohi. Ja sitten kun menee huonosti, on maaninen, että uskoo siihen omaan asiaansa ja omaan tekemiseensä. Ikävä kyllä suurin osa yrittäjistä on siis vastasyklisiä, että kun menee huonosti, niin ne on depressiossa, kun menee hyvin, niin ne on maanisia. Ja se onkin tässä niin kuin kilpailuedussa, että silloin kun menee hyvin, niin pitäisi koko ajan miettiä, että okei, että onko tämä kestävää ja mihin asti tämä niin kuin jatkuu, onko jotakin, mitä me missataan. Joo, tai sitten jos ne on pelkästään toista, niin sitten on yleensä maanisia. Joo, se vasta rasittava ihmistyyppi onkin. Kyllä. Puhutaan vielä sitten siitä strategian elämisestä todeksi siinä arjessa. Kerroit tuosta omasta ideologiasta, että mahdollisimman paljon jengiä mukaan ja myös marketta osallistuu, niin kuin sanoit. Jaan sen ajatuksen kyllä tosi vahvasti. Miten sitten, kun me on se strategiaa saatu tehtyä ja mennään sitten elämään organisaation arjessa sitä strategiaa niin kuin käytännön tasolla, niin mitä tipsejä siihen olisi? Mikä siihen olisi paras tapa? No siinä on se muistuttaminen. Ensinnäkin, että jos niin strategiatyön osana on niin kuin kirkastettu arvo tai mietitty, oikeasti eletään ja puhutaan niistä, että onko tämä meidän arvojen mukaista toimintaa. Ja olin tässä just taannoin yhden firman tilaisuudessa, jossa kävi sitten ilmi, että he on löytänyt asiakassegmentin, joka on täysin heidän arvojen vastainen. 100%. Ja sitten käytiin todella pitkä arvokeskustelu, joka päättyi siihen, mutta me tarvitaan se raha silti. Mm. Ja mä olin vähän pettynyt siinä. Siis vanha sanota, että köyhä makaa kenen kanssa tahansa, niin se kyllä niin tuossa yhteydessä niin kuin, täysin realisoitu. Mutta siis, että mun mielestä, että itse kun olin yrittäjä, niin meillä oli yrityksen arvot maalattu firman lattialle, eli jokainen pääsi polkemaan firman arvoja joka päivä, mutta sen näkivät myös joka päivä. Mm. Ja sitten kun me tehtiin esimerkiksi tätä strategiatyötä sen sinisen meren strategia kehikon sisällä, niin me, auditointi ehkä väärä sana, me oli tsekkipisteet. Katsottiin yhdessä, että mitä me on näistä tehty, mikä on muuttunut, mikä on relevanttia. Esimerkiksi vaikka lisäosio tai poistaosio, niin katsottiin, että onko me poistettu niitä asioita, mitkä estää meistä menestymästä. Ja sitten se vietiin vähän vielä pidemmälle, että meillä oli kerran vuodessa semmoinen niin kuin sanottu strategiapäivä, jossa käytiin strategia läpi. Sitten me kerättiin niin kuin development ideas, niin kuin kehitysideoita. Niitä tuli Excelin, sitten saattoi tulla 250. Ja joka ikiseen annettiin vastaus liikennevalosäännöille. Eli vihreä tehdään, kuka on vastuussa ja milloin. Keltainen harkitaan, eli palataan myöhemmin. Punainen ei tehdä, ja sitten oli peruste, miksi ei tehdä. Sitten ihmiset oli mukana siinä. Ja on muuten, voi sanoa, että aikamoinen pyörittäminen, kun siinä on satoja. Mutta sitten kun mä olin itse toimitusjohtaja, niin sitten Kristiinan kanssa katseltiin niitä aina Exceliä, että missä me ollaan menossa. Että onko ne, jotka on vastuutettu, niin onko tehnyt. Ja sitten taas seuraavana uudestaan. Joo. Ja ihan ok tulostahan me tehtiin. Kyllä. Ja 40% EBITDA, niin kyllä se nyt voi jotenkin olla tyytyväinen. Kyllä se voi olla. Oikeastaan niin kuin business kuin business, niin. Se on hyvä taso, johon harva pääsee. Mites kun tuossa aluksi uhkailin, että nyt vaikka kulma oli sitten tämmöinen pääoma- ja startup-sijoittaminen ja raha ja näin, mikä helposti tuottaa tämmöisiä niin kuin kovia mieleyhtymiä, niin puhutaan vähän pehmeistäkin asioista, niin strategia on vaikea toteuttaa, jos organisaatio ei voi hyvin. Sä oot itsekin kertonut stressin vaikutuksista, tai sitten jossain Hesarin jutussa just ihan hiljattain, että kuppi on mennyt nurin. No ei tarvitse mennä siihen, mutta tämä työelämähän on menossa
koko ajan niin kuin kuormittavampaa suuntaan. Ne on tosi huolestuttavia. No, joo, mä en ole ihan varma, onko se ennenkään totta, koska Juha Siltala on saarannut nyt 15 vuotta työelämän huonontumisesta. Joo. Itse asiassa ihmisten työsuhteet on, niiden pituus on parantunut. Ja suosittelen googlaamaan kaikille Suomen parhaan oman genren kirjoittajansa, eli Pekka Seppänen. Oli lukenut aika tarkkaan tämmöistä, onko se nyt kerran 5 vuodessa tulee työelämätutkimus. Ja siellä oli jänniä esimerkiksi melu, tärinä ja pölyä jo olevina laskenut ollenkaan, vaikka niitä töitä ei ole enää ole. Mm. Se on vaan siis, että niin kuin, kun taso nousee, niin odotukset nousevat. Mistä se sitten johtuu, että jos katsoo vaikka esimerkkinä, se on muissakin ikäryhmissä, että esimerkkinä on vaikka 30-40-vuotiaiden naisten niin kuin mielenterveyssyistä johtuvia sairauspoissaoloja tai jopa työkyvyttömyyksiä, sehän tosi nopeasti kohoava käy. Joo, no on ihan totta siis tuommoiset. Ja mä luulen, että kaikkiin vaikeisiin kysymyksiin, mihinkään yksi ja selkeä vastaus, niin se on myös väärä. Niin. Et voidaan osittain esimerkiksi vaikka sanoa, että se on työelämä, joka on huonontunut. Voi olla, että silläkin jotain osoittaa asiaa. Mutta sitten, että ihmiset nukkuu vähemmän. Että on niinku ihan tämmöisiä fysiologisia asioita. Ja sitä aina välillä tulee, varsinkin kun mennään nuorempiin ikäpolviin, niin esimerkiksi Instagramiin niinku aivan katastrofaalinen vaikutus niinku itsetuntoon ja muihin asioihin. Et kun siellä on fotosopattua, filteröityä kuvaa ja kaikkien muiden elämä näyttää hyvältä ja omaa tuntuu paskalta. Ihan varmasti se rupeaa rassaamaan jossakin vaiheessa. Mä luulen, että se on niin kuin kombinaatio hyvin, hyvin, hyvin monta asiaa. Joo, joo. Ja tässä onkin jännä homma, että nyt on MOVE-testit menossa. Onko se nyt 1, 5 ja 8 luokat tällä hetkellä? Eli katsotaan, että mikä on niin kuin nuorten kunto. Kunto ja oma poika oli, suoritti ensimmäisen osan, oli todella tyytymätön omaansa, kun oli jäänyt jostakin 2 pisteestä 1 päähän. Hän oli niin kuin, hän sisuntui siitä. Mutta sitten mennään yhden isän, joka oli että sitä mieltä, että tämä on ihan tämmöinen niin kuin barbaarinen. Siis viittasi tämän barbaarinen, että laitetaan lapset juoksemaan muutama viiva. Mutta millä muulla tavalla tiedetään, että mikä niiden lasten fyysinen kunto on. Että niin ihania asioita kuin pelaaminen ja internet ja sosiaalinen media on, niin ei välttämättä ihan jokaisen fysiikkaa parantanut. Niinpä. Ja tuohon, mitä sanoit, että nämä on niin kuin moniulotteisia asioita, niin sikäli voin yhtyä. Juttelin tuossa just ihan hiljattain yhden kaverin kanssa, joka työkseen sitten toimii tämmöisenä vähän niin kuin organisaatiopsykologina, mutta myöskin tämmöisenä niin kuin ystävänä, jonka nojatuolissa voi käydä sitten juttelemassa. Leilija. Niin, lepotuoli. No just näin. Että jos niin sanotusti ahistaa, niin voi käydä juttelemassa. Niin hän sanoi, että 80% hänen kokemuksensa mukaan syistä on kuitenkin sellaisia, mitkä ei tule suoraan sieltä työstä, vaan ne tulee sieltä jostain muualta. Joo. Sanoisiko ihmiset aina että niin kuin lapsiperheen arjessa, että pääsee töihin lepäämään, jos se kotonaolo ei olisi kuormittavaa. Jep. Tähänkin aiheeseen olisi kiva zoomata syvemmälle, mutta me kepautetaan, pysytään kuitenkin vielä tässä niin sanotusti pehmeällä puolella, mutta viedään vielä takaisin strategiaan. Niin tuossa Paula Kilpinen omassa kirjassaan Inhimillinen strategia, mikä on tosi hyvä kanssa, niin hyvin kuvasi sitä, että jos strategia on järki, niin kulttuuri on tunteet. Ja minusta se oli ihan niin kuin hauskasti aseteltu. Ja mehän tiedetään, se on tuttu vertaus, että Jos norsu olisi tunteet, niin se norsun ohjastaja olisi järki. Ja sillä norsun ohjastajallahan voi olla sellainen fiilis, että kyllä mä niin kuin ajan tätä norsua. Mutta sillä hetkellä, kun tapahtuu jotain odottavaa, että se norsu vaikka pelästyy, niin sehän vetää häntä suorana viidakkoon ja kuski menee sinne perässä. Kuljettajasta tulee kyytiläinen. Niin tulee. Niin miten me voitaisiin näitä tunteita johtaa sitten? Pystyykö niitä johtamaan, mutta miten sun kokemuksen mukaan pystyttäisiin sitä niin kuin tunneilmapiiriä johtamaan sen organisaatioon? Jos pitää mielessä sen, että mikäli mielipide on tunteelle rakennettu, niin sitä ei mikään määrä faktoja oikaise. Ja tämä oli entisen valtakunnan sovittelijan elämänkerrasta. Joo. Ja musta se on niin kuin todella suuri pointti siinä, että niin kuin
nähdään me tämä niin sosiaalisessa mediassa, että on ihmisiä, jotka niin uskoo vaikka salaliittoteoriaan, jossa on vaikka liskoihmisiä. Ja minkä tahansa määrän faktoja heille annet, niin he ei koskaan tule muuttamaan mieltä. Mutta kyllä minä niin tunnetta ehkä voi sen verran niin ohjata, että jos pystyy oikeudenmukaiseen toimintaan. Että jos ihminen kokee, että häntä kohdellaan oikeudenmukaisesti, niin tunne ottaa varmasti paljon vähemmän vallan. Mutta se, että epäoikeudenmukaisuuden tunne, niin tai että epäoikeudenmukainen kohtelu johtaa epäoikeudenmukaisuuden tunteeseen. Ja sitten mennään niin sanotusti niin kuin hullu apina viidakossa, että hypitään lianista toiseen ja tunteet vie. Et pitäisi pystyä yrittää kommunikoimaan harvinaisen transparentisti asioita ensinnäkin. Ja sitten pystyä olemaan niin kuin kuningas Salomon suhteellisen oikeudenmukainen. Mm. Ja itsekin kun on joutunut irtisanomaan niin kuin toimitusjohtajia ja työkavereita, niin ei nyt kaikki ihan ole mennyt mönkään. Niin on kerrottu, että miksi me on päädytty tähän pisteeseen ja mikä tähän on johtanut. Tässä on niin kuin faktat niin kuin transparentisti. Osa niiden kanssa vaan vieläkin tekemisissä. Että ne saattaa kysyä, että lähetkö mun suosittelijaksi. Niinpä. Tai että osa jopa kysynyt Kaljalle, vaikka mä oon irtisanonut. Mä tiedän, jos mut olisi irtisanottu, niin olisiko mulla kykyä lähteä bisselle sen tyypin kanssa. Ehkä jos mä kokisin, että tämä oli tehnyt oikealla perusteella, niin joo, ehkä siinä tapauksessa kyllä. Kyllä. Tuo oikeudenmukaisuus on ihan totta ja sille sukua niin kuin tasapuolisuus, jolle on niin kuin selkeästi yksilöille niin kuin vaade. Joo, ja mä tykkään siis, että niin kuin kannustinpalkka ja muista ohjelmista ne on aika hyvin dokumentoitu ja ne on transparentteja, niin sitten ihmiset voi niin kuin ihmiset tietää, että minua ei arvostella niin kuin face value, naamakerroin tai naamakertoimella, vaan että tässä on jotakin ainakin puoliobjektiivista taustalla. Kyllä. Että sitten jos tulee se kustannus tai kannustinpalkka, että ihminen on päässyt tavoitteisiin, niin se pääsee tavoitteisiin, niin voi luottaa, että ensinnäkin se maksetaan. Eikä sille, että no katsellaan vuoden lopussa. Mm. Ja sitten mulle sattuu vuoden lopussa huono, se sanoo jotakin poikkipuolista, niin sitten tuleekin tilanne, että en mä nyt haluakaan maksaa sille. Yeah. Ja sitten varmasti ollaan, niin kuin, ei ole tasapuolista eikä oikeudenmukaisuutta. Sitten ollaan sen norsun kyydissä, norsu pistelee pitkin viidakkoa. Kyllä. Onko sulla vakioitunut tässä matkan varrella jotain sellaista niin kuin lempityökalua, voin puhua Must Win Battleista tai OKRista tai mistä tahansa. Onko sulla joku sellainen oma lempityökalu tässä niin kuin strategian toiminnallistamisessa? No, mulla oli se sinisen meren strategiapohja. Mä teen sillä käytännössä kaiken. Onhan näitä siis kaiken näköisiä. Minusta tärkeintä, että on joku. Ihan sama. Samaa mieltä. Jos ei ole mitään, niin todennäköisesti saat hyvää strategiaa on pieni. Ja prosessihan on se, että virheiden määrä on pienempi, eli virheiden määrä on vakio. Ja se, että sulla on se prosessi tai sulla on työkalu, niin ei takaa, että sitä tulee hyvää. Mutta se, että sulla ei ole sitä, niin se takaa, että se on todennäköisesti huono. Kyllä. Miten se vielä strategioista sellainen kysymys, kun nehän alkaa olla, tai sellainen fiilis on välillä, että ne on hirveän niin kuin sukunäköisiä, että siellä on kaikilla se, no ensin paras työntekijäkokemus ja sitten paras asiakaskokemus ja näiden seurauksena parhaat taloudelliset tulokset ja sitten niin kuin vastuullisuus läpileikkaavana painopisteenä, niin kuka lopulta voittaa tämän pelin, jos kaikilla on samannäköiset strategiat? Se, joka elää sen strategian mukaisesti, mutta siis mä kutsun joulupukkilistaksi. Se on kuin lahjalista ja kaikkein huonommat strategiat on tämmöisiä kirjeitä joulupukille. Niissä on hienoa ja kaunista ja parasta ja upeinta ja kaikkea muuta. Ja sitten kun mä teen näitä strategia-workshoppeja kanssayrittäjille, jotka itse maksaa niistä, niin sitten moni niistä sanoo, mitä toiveita sinulla on. Mä haluaisin, että mun työntekijä toimisi yrittäjämäisesti. Elikkä pistäisi kroppaa, peliä, likoa. Sitten mä sanon, että no, sä maksat tuolle marketalle tuossa respassa sen 2200. Ja sitten sä toivot, että se tekisi pitkää päivää uhrautusfirman puolesta, eikä sillä ole mitään niin kuin kannustinta siihen. Hmm. Että niin kuin, näet sä, miten realistinen tämä on. Mä niin kuin kieltäydyn kirjoittamassa mihinkään strategia, että työntekijämme toimivat yrittäjämäisesti.
mikäli heillä ei ole jotain kannustimia, vaikka osakepalkkioita tai optioita tai kannustinpalkkausta tai tulospalkkausta. Koska mun mielestä, että jos työntekijä antaa työpäivässä sen hyvän 8 tai 7,5 tuntia, musta sen pitää riittää. Et sitten pitää olla sen johtamisen sen verran laadukasta, että sitten tulee myös sitä tulosta. Jep. Ja en tiedä paljon mulle itselle tulee tänä päivänä niin kuin tehollista työaikaa, mutta veikkaa, että ei tule 8 tuntia. Se riippuu, miten sä lasket sen. No en mä tiedä, mä olen kumminkin tässä vielä illan päätteeksi, on menossa Viinin hallituksen kokoukseen, niin on se 2-3 tuntia lentokoneessa. Jos mä katson Amazon Primeista jonkun mätkintäleffan sillä välillä, niin mä veikkaan, että mä en itselleni anna sitä työaikapisteitä. Hyväksytään, joo. No hei, otetaan vielä ihan pari sanaa tähän loppuun niin kuin maailmantilanteesta, kun sä katselet sitä kanssa niin kuin tosi monesta näkökulmasta ja saat nähdä monen yrityksen konepeli alle. Ja ainakin itsellä on semmoinen vähän kaksijakoinen fiilis, kun toisaalta tosi monet yritykset sanoo, että meillä on tilauskanta tosi hyvä, että on business as usual. Sitten kun lukee Hesaria, niin näyttää siltä, että me ollaan niin kuin väistämättä ihan kohta vetämässä jyrkänteeltä alas. Tätä tallennetaan siis syyskuussa nyt sitten 2022. Toisaalta Goldman Sachs, se oli itse asiassa Hesarissa juuri referoitiin Goldman Sachsin sanomaa, että Eurooppa ajautuu ihan varmasti taantumaan ja Euroopan taloustilanne on kauhea. Niin miltä tämä sinusta näyttää? Olisi kiva olla tämmöinen tuomiopäivän pasuuna, mitä mä yleensä olen. Mutta on tässä yksi hyvä puoli. Nyt lähdetään varsin korkeasta työllisyystilanteesta. Ja se on niin kuin hieno asia. Että jos sanotaan, että työllisyysaste olisi 5% huonompi vaikka Suomesta, niin kyllä varmaan ajettaisiin täysin seinään. Totta, mikrotasolla mullakin on portfolioyrityksiä, jotka tekee niin kuin ihan niin kuin näkyviä asioita, ei pelkästään tämmöisiä immateriaalisia ohjelmistoja. Monella on hyvä niin kuin tilauskanta ja tarjouskanta. Ongelma on, että niitä tavaroita ei oikein tahdo saada mistään. Että varsinkin Kiinan päässä, niin on niin kuin, jos ennen oli toimitusaika 4 viikkoa, niin se voi olla 12 kuukautta. Ja sitten sidotaan kassa ja ostetaankin etukäteen hirveän määrä tavaraa. Ja sitten me toivotaan, että me saadaan se joskus kaupaksi. Että joudutaan ottamaan riskiä. Mutta siis, että Venäjä riehuu sen, minkä riehuu. Mutta sen voi melko varmasti sanoa, että venäläistä kaasua emme tule enää suuressa määrin Euroopassa näkemään. Paitsi jos sieltä niin kuin täysin vaihtuu valta, niin sitten ehkä. Ja Seth Godin on mun mielestä hyvin sanonut, että ongelma, jota ei voi ratkaista, ei ole ongelma, se on realiteetti. Ja mun mielestä niin kuin tässä jokaisen firman ja jokaisen henkilön pitää miettiä realiteetteja. Ja se, että niin kuin, tämän aamun Hesarissa, tänään on siis 14. päivä syyskuuta 2022, kerrottiin, että Suomi oli tehnyt Euroopan ennätyksen tai maailman ennätyksen kaasun käytön vähentämisessä. Oli pudotettu puoleen ja EUn tavoite oli 15%. Suomi oli vaan viilannut 50% pois, koska on siis vaihtoehtoisia tapoja tehdä asioita. Et sen sijaan, että sä laitat maakaasua, niin sä laitat vaikka propaan. En muuten tiedä, mikä niiden ero on. Joku varmaan tämän kuuntelee ja sanoo, että olipa taas idiootti, ei tiennyt, että propaani ja maakaasu onkin sama asia. Mutta siis, että mä pikkusen laskisin sen varaa, että työllisyystilanne on ollut hyvä tällä hetkellä, että siitä ei ihan tule aivan yhtä kauheata kuin voisi olettaa. No. Ja mitä se aikoinaan Draghi sanoi, että whatever it takes, niin kyllä se vaan niin on, että varmaan, että Euroopan kodit pidetään lämpimänä, whatever it takes. Mutta sitten kyllä niin kuin talous varmasti ottaa hittiä, että jos on sun ainoa. Ja sitä onkin se kilpailu. Se oli erittäin hyvä, kun sä aloitit sillä kilpailuetukysymyksellä tai siellä alkupäivässä, kun keskusteltiin. Että jos sun ainut kilpailuetu on ollut halpa venäläinen maakaasu, sä oot tehnyt strategiatyössä aivan päin persettä. Että sä oot lähtenyt siitä, että mulla on halpaa venäläistä maakaasua tästä ikuisuuteen ja se on se mun kilpailuetu. Se on ollut niin kuin, että siinä on kyllä skenaariaajattelu aivan täysin laiminlyöty. En mä tiedä, tekeekö enää kukaan SWOTteja. Se oli hieno työkalu silloin 80-luvulla. Mutta kyllä SWOTissa olisi varmaan joku huomannut, että hei, että by the way, että meillä on tämmöinen ulkoinen uhka, että jos me ei saadakaan kaasua. Aivan.
suoteista on pakko kommentoida, että siinähän ei sinällä ole mitään vikaa, mutta musta niitä pikkasen käytetään väärin. Samalla tavalla kuin äsken keskusteltiin siitä, että yritysten strategiat on aika samannäköisiä, niin niiden SWOTitkin on aika samannäköisiä. Niissä pitäisi jaksaa rapsutella vähän syvemmälle niitä miksi kysymyksiä. Joo, ja se on se, mulla on aika sanavalmiit lapset. Mä oon heille opettanut tämä miksi, niin sitten me joistakin asioista käydään se 5 tai 7 kertaa se miksi. Ja on se muuten ärsyttävä keskustelu. Pitikin mennä opettamaan niille. Mutta se on totta, että sä kysyt sen useamman kerran miksi, niin se onkin se SWOT näyttää vähän erilaiselta. Joo, joo. Ja mitä tulee tuohon maailman tilanteeseen, niin me ollaan tuossa varmaan puolen vuoden päästä aika paljon viisaampia. Voidaan sitten kuulostella, että kuinka profeetallisia oli. Mä en ikinä olisi uskonut, että niinku, Ukraina pystyy Harkovan alueen täysin puhdistamaan venäläisistä. Niin vaan tapahtui 3 päivässä. Niinpä, kyllä. Ennustaminen vaikeaa, varsinkin tulevaisuuden ennustaminen. Niinpä, kyllä. Hei, oikeastaan tässä vaiheessa haluaisin kiittää sua tästä keskusteluhetkestä ja kiitos, että tulit mukaan. Ja toki vinkkinä kuulijoille, niin kuin tuossa aiemmin viittasit, niin ymmärsi oikein, että jos kaipaa strategiaa tuossa jeesiä, niin sinun voi olla yhteydessä. Joo, rahaa vastaan tehdään mitä tahansa, että priimaa pukkaa tulemaan. No niin, hyvä. Kiitoksia. Lämmin kiitos. Pelastetaan strategia on yhteisö, joka edistää ymmärrettävää ja arjessa näkyvää strategiatyötä. Lue lisää osoitteessa pelastetaanstrategia.fi ja liity mukaan Pelastuspartioon Facebookissa. Suorat linkit löydät ohjelman lisätiedoista. Olisipa kiva saada sinutkin mukaan.